Apua, esiintyminen tulossa. Haluat esiintyä vakuuttavasti ja selkeästi, mutta sinua jännittää. Osaatko kertoa monimutkaisen asian selkeästi ja ymmärrettävästi? Tässä on sinulle muutamia vinkkejä. Muista, että hyvin suunniteltu on puoliksi tehty. Käytä aikaa suunnitteluun, kiinnostavan materiaalin luomiseen ja harjoitteluun. Yleisö arvostaa hyvin valmisteltua esitystä. Huomioi, että puhut ihmisille. Luo kontaktia, ole vuorovaikutuksessa ja keskustele, jos mahdollista. Kerro tarinoita ja esimerkkejä. Varaa esitykseesi sopiva määrä asiaa suhteessa käytettävään aikaan. Pysy aikataulussa ja jätä aikaa kysymyksille. Nyt ei enää tarvitse jännittää. Tule Markworthin esiinny vakuuttavasti koulutukseen oppimaan ja kehittymään. Saat viestisi paremmin perille ja voit jopa nauttia esiintymistilanteesta. Osallistu koulutukseen ja onnistu.